varo. Oikein erinopee 50. Vasen nopee kirraa pitkä. Oikein täys miinus yli nykyyn. Heti 50, vasen täys 50. Ui, sisällä hidas oikein. 50. Vasen erinopee miinus 150. Oikein erinopee miinus loppuun varo. 100. Vasen erinopee miinus 50. Oikein nopea jatkuu. Nyt hyvä sen erinopee sirkaanille. Vasen oikein. 30. Nyt vasen erinopee miinus 40 alas. Osoite jää. Vasen nopee. Vaan oikein erinopee miinus kohtuun. 30. Vasen täys. Miinus ylös. 250. Vasen erinopee alas 250. Vasen täys miinus 50. Oikein erinopee. Jatkuu oikein nopee miinus pitkä. 130. Vasen nopee serkoja. 150 alas. Oikein erinopee miinus pitkä. 70. Merkki vasen erinopee miinus kohtuun 150. Vasen täys miinus aukee pitkä 100. Oikee tosi 120. Hae oikee erinopee miinus. Pikku tierahaara nyt oikee täys pitkä 150 alas. Oikee erinopee hetki 40. Vasen nopee liukas. Varo jarrutus sisällä lopussa 75. Vasen erinopee miinus kohtuun. Oikee erinopee miinus. Vasen nopee kirraa, 70. Vasen eri 40. Vasen nopee kirraa, muista pitkä. Iskee oikee idas serpona. Oikee nopee heti serpo idas vasen. Iskee. Hae idas oikee. Kohtuu varon 30. Eli miinus 30. Haukku vasen nopee 40. Oikein nopee miinus vasen erinopee 50. Oikein nopee pitkä suppuun 100. Vasen erinopee 40. Liukas vasen erinopee miinus suppuun. Jatkuu oikein erinopee miinus 70. Sikanille vasen oikee. Täys 120, vähän oikein erinopee, jatkuu oikein erinopee pitkänä, 100, oikein tosi täys 70, sen erinopee miinus kumpuun lopussa, 70, vähän oikein erinopee, jatkuu 100 aukko vasen täys miinus pitkän yli nyppylään, 100, oikein täys vasen täys. 120 hiksi. Vasen miinus pitkä. Oikein erinopee pitkä. Sikäni vasen oikein. Jatkuu oikein. 200. Oikein täys 150. Vasen täys miinus. Jatkuu oikein täys aukee 70. Oikein nopee 30. Hidastaisen Eislannin risteys vasen. Toralle 50. Vasen täys miinus 50. Nyt hidas oikein kirraa. Varo. Vasen nopee pitkä
ylinopeus talo 150. Kuu asentaa miinus 40, oikein erinopea pitkänä 30, asen erinopea. Jatku hetku oikein erinopea pitkä korokin sisällä lopussa 70. Nyt kun oikein laitoin tosi täys 50, asen erinopea, jatku oikein täys aukeen 130, T5-levis, vasen nopea sumppu korokin sisällä. Jatkuu vasen täys miinus 200, pää oikein erinopea miinus 150. Pää oikein erinopea pitkä 70. Vasen täys